Hyvää aamupäivää. Nyt on torstai vissiin vai keskiviikko. Mutta tässä on nyt sellainen pieni ongelma ollut, että kahden ekan päivän videot, mitä mä oon kuvannut, niin niille ei tee hevon vittuakaan. Mulla oli kamerasta jäänyt yksi asetus oli jäänyt väärin. Ja kaikki tämän kameran, millä mä nyt kuvaan, niin kaikki videot, kahden ekan päivän videot, niin ne on täysin käyttämättömiä. Ne on niin ylivalottuneita, että niitä ei pysty korjata mitenkään. Se on täysin mahdotonta, niin kahden ekan päivän videoista nyt ei sitten tule mitään jaksoa vissiin. Nyt vähän vituttaa, mutta oma moka. Ei sille mitään mahana vielä ekana aamuna olin laittavina niin ne kaikki asetukset oikein, mutta se oli sitten jäänyt vissiin tallentamatta ne asetukset, niin se oli sitten heittänyt pituralle ja kaiken. Mutta ekana päivänä nyt ei hirveästi tapahtunut mitään ja eilenkin mä kävin vaan tuolla yhdellä vesiputouksella. Siitä on kyllä jotain videoa, mä laitan ne tähän tämän päivän videon loppuun sitten. Mutta ei murehdita siitä, onneksi mä huomasin sen nyt eilen, enkä vasta esimerkiksi viikon päästä, niin kyllä tässä vielä ehtii kaiken näköistä touhuta ja kuvailla. Drone-videot sentään toimii jotenkuten, siinäkin taitaa olla vähän liian hidas muistikortti, täytyy vaihtaa siihen nopeampi muistikortti, niin ne videot tallentuu oikein sitten. Mutta eipä tässä sen kummempi, tyhmä pää. Eipä tässä muuta. Vähän harmittaa, mutta ei sille mitään voi. Tosiaan mun reissukaveri, eli mun täti, tuli eilen yöllä tänne. On 2 viikkoa täällä. Tuolla se on uima-altaalla jossain yrittää ottaa aurinkoa, vaikka aurinko on pilvessä. Niin 90-lukua lukee jotain kirjaa. Eikö pitäisi olla tabletti tai joku? Anyway, tänään suunnitelmissa mennä tuonne Apinametsään. Mennään tossa tunnin päästä, tullaan hakemaan, mun prätkä tullaan hakemaan pois tästä, niin sen jälkeen mennään puolelta päivin mennään sinne katsoa apinoita vähän se. En tiedä tapahtuuko tänään sen erikoisempia juttuja, mutta katsotaan mitä tapahtuu, ei sille. Katsotaan mitä tapahtuu, ei tässä nyt oikein. Oota, täri eka päivä, niin sillä on varmaan vähän jetlagia ja sun muuta. Apinoita ei saa kuulemma katsoa silmiä eikä syöttää eikä saa pelästyä, jos ne hyppää kimppuun. Ja tässä on näitä sääntöjä. On ne kyllä hauskoja veitikoita. Aika paljon porukkaa on täällä. Ei tässä mitään, käytiin tossa syömässä ja syömässä käytiin, kello on jo 1, niin tultiin tänne Apinamettään nyt täks päiväksi käymään. Varmaan tähän se pari tuntia katsellaan apinoita ja sen sellaista. Saatana kun hikoilee niin paljon. Joo, täällä on kuuma.
isompi puisto periaatteessa vaan, missä on rakennettu sit näitä teitä. Että ei tää nyt ihan älyttömästi noita apinoita on näkynyt, että ne on tuolla kaikki tuolla about samassa paikassa, missä turistit niitä ruokkii. Mutta joo, kyllähän täällä nyt se tunnin pari kattelee noita apinoita. Ihan mukavia otuksiahan ne on. Ei siinä mitään. Apinavettä oli ja meni. Tää erikoista on apinat paljon. Tässä ne suurimmat apinat ovat turisteja tuolla. Lähetään jonnekin. En tiedä minne. Jäätelöä kuulemma pitää ostaa. Ostaa sellaista jäätelöä, missä on alkoholia. No totta kai. Ei oo tietoa mitä tehdään loppupäivän aikana. Aurinkoa kuulemma pitää saada. Mutta sellaista.